Aika ottaa puhelin yhteys Kuopioon, siellä illan vieras odottelee. Tutustutaan ensin arkistojen kätköistä, kuka on kyseessä. Ei, hyvä vastustaja, että hyvä kova rehtiä peliä molemmin puolin. Että, tosi tasaisia pelejä ja kaikki laitetaan peliin, että tästä mennään jatkoon vielä. Että, hyvä vastustaja on. HPK johtaa nyt välieräsarjaa 2-1 ja huomenna sillä on mahdollisuus saavuttaa finaalipaikka. Tamperelaiset luottavat kotiyleisön tukeen ja uskovat pelien jatkuvan ensi viikollakin. No joo, me ollaan oltu selkäseinää vastaan, oltiin se plussarissakin ja laitetaan kaikki peliä vielä pyritään kääntämään tämä homma meille. Millä paineet pidetään sitten kurissa? No ei ihan samalla lailla kuin aikaisemmissakin peleissä, että omaa peliä ja omaa työhön keskittyminen ja pelkästään sillä ja ei mitään muuta ihmeellistä. Yle Puheen urheiluilta. Jääkiekkokierros. Ja tuo sarjahan kääntyi, nimittäin Tappara meni finaaliin HPK:ta vastaan pelatusta välieräsarjasta. Vuosi oli 2003, 14 vuotta sitten tuo tapahtui ja mukana oli Jussi Tarvainen. Tervetuloa mukaan lähetykseen. Joo, kiitos paljon. Mitä muistui mieleen tuosta 14 vuoden takaisesta haastattelussa, missä muuten toimittajana Rickard Smolander? No, en muistanut kyllä koko haastattelua, mutta hieno keväthän se oli meillä Tapparan kanssa, että totta kai niitä mielellään muistelee näin jälkeenpäin, että ainut mestaruus tässä Suomen liigassa, mikä mullekin tuli. Niin, pari hopeaa sinne myös palkintokaappiin tuli, mutta peliura pakettiin 6 vuotta sitten lekipaidassa. Mitä Jussi Tarvaiselle kuuluu nykyään? No kiitos, ihan hyvä, että pari vuotta sitten palattiin perheen kanssa tänne Kuopioon ja tässä 3 lapsen isä ja yhden vaimon mies, että niin perhettä kasvatellaan ja nautitaan elämästä nyt, että pikkusen rauhallisempaa meininkiä kuin silloin nuoruuden kiekkohommissa, mutta on kyllä nauttinut tosi paljon tästäkin ajasta. Että. Mitäs kiekko on nykyisin mukana elämässä? No kiekko on sillä lailla, että poika nyt halusi ruveta pelaamaan, että tuossa toista vuotta nyt pelaa tuossa Kalpan 08 joukkueessa, että on siellä sitten NS6-valmentaja apumiehenä, että niitä kyllä aina tarvitaan. Että. Meillä mukana lähetyksessä Juha Lind. Hän tuossa muisteli, että semmoiset reilut parikymmentä vuotta sitten olette ollut ainakin junnumaajoukkueessa mukana. Joo, kyllä näin oli. Sä olit silloin aliikäinen niin sanotusti. Moro Jussi. Moro Jussi. Joo, moro. Joo, mä kerron sen tarinan nuorten kisoista, kun meillä oli siihen aikaan tämmöistä puhelinhuumoria, mutta ei mennä siihen sen enempää. Joo, siitä on vielä jotain kalavelkoja hivenen maksettavaa. No, nyt voit antaa tulla. Jälleen puhelimessa. Kyllä. Joo. Ei, siis silleenhän meillä Jussin kanssa on tässä semmoista yhteistä historiaa, että meillä on molemmilla Itävallan mestaruus ja samasta seurasta. Eikö pidä paikkansa? Joo, kyllä se pitää paikkansa. Että, sulla taisi olla vuotta aikaisemmin ja mä menin sitten sinne vuosi sun jälkeen. Ja, itse asiassa pelasin sen kevään vaan ja muistaakseni mut laitettiin vielä siihen sun vanhaan asuntoonkin. Okei. Okay. Oli siellä, mä olin ilman perhettä. Että ihan yksi, että kyllä mulla oli siellä mukavat oltavat. Oli ja tilaa piisasi, eli nyt puhutaan siis kyllä. Salzburgista Itävallan Mozartin kotikylästä ja tosiaan hieno kaupunki. Oliko Juha siivon? No hiukan pölyistä siellä oli, mutta valtava kokoinen asunto oli kyllä siinä keskustassa, että en meidän ole kaikkia huoneita alkuun löytääkään, kun ne oli siinä lukittujen ovien takana, mutta kyllä siellä yksinään mahtoi ainakin olemaan ihan mukavasti. Joo, ootko muuten ihan, mä silleen, mulle ainakin jäi omalta pelaajaudelta semmoinen, en mä tiedä, onko muilla sitä, mutta kyllä mä aika tarkkaan seuraan niitä joukkueita, missä mä olen aikoinaan pelannut, että kyllä ne on jotenkin jäänyt sitten mulla kovalevylle, että tulee seurattua ja huomasin, että esimerkiksi tänä vuonna niin Salzburg oli pudonnut Klagenfurtille välierissä, eikä sitten mestaruutta tämän kauden päätteeksi tule. Et miten sulla Jussi seuraat, että sullakin on pitkä lista joukkueita täällä? Kyllä, joo, kyllä sitä tulee seurattua, että etenkin semmoisia, missä tuli oltua vähän pitempään, että siellä on se tuttuja ihmisiä töissä ja edelleenkin monessakin seurassa ja jonkin verran tullut yhteyksiäkin pidettyä, mutta totta kai, ja aina niitä on kiva muistella ja sitten käydäkin paikan päällä sitten myöhemminkin. Että.
sä oot kokenut urallas paljon, nähnyt paljon, käynyt Sveitsissä, Itävallassa, Tšekissä, Ruotsissa. Ja sit sä oot myös niitä harvinaisia pelaajia, jotka on pelannut myös pudotuspelejä, mutta myös karsintaa. Minkälaisia muistoja sulla on näistä keväistä, jos eletään nytkin tämmöistä aurinkoista aikaa ja pitää taistella joko putoamista vastaan tai sitten mestaruudesta? No totta kai se mestaruus ja mestaruustaisteluthan ainahan ne jää silleen hienoina muistoina, mutta kyllä mulla karsintamuistojakin on, että Malmössä pelattiin sitä kvalseriä ja tiputtiin vielä Malmöönkaan elitseriinistä, että se oli kyllä tosi kova muisto. Ja sitten taas vastaavasti silloin Kuopiosta, kun lähdin se viimeinen vuosi Kalpassa, niin säilyttiin karsintojen kautta sitten Kärppiä vastaan. Molempiin suuntiin on noita muistoja niistä. Mutta se on aina sitten kova paine, kovia painepelejä ne on noille liigakautta Elitserin joukkueelle. Se on sitten vähän erilaista peliä kuin esimerkiksi nämä välierät, kun näissä on yleensä vaan seuralla voitettavaa. Miten hei, mä kysyn. Anna mennä. Jussi, kuitenkin sä oot pitkällinen kiekkomies. Mikä sun mielipide on siis ilman mitään selittyä, pitäisikö olla karsinnat SM-liigassa vai ei? Ja mä voit sä sitä selittääkin. Tämä on ihan mielenkiintoinen pointti mun mielestä. No kyllähän se pelillisesti paljon, kilpailullisesti paljon parempi systeemi, että ne olisi karsinnat. Että talouteen ja muuhun en osaa ottaa kantaa tai enkä viiti ottaakaan, mutta kyllähän siinä sitä joukkueet pystytään pitämään ja se jänne pidetään sitten loppuun asti. Että jopa karsintajoukkueet joutuu hankkimaan lisää pelaajia eikä vaan putsaamaan sitä pöytää. Siksi miksi me soitettiin sulle tänään, niin on se, että sä oot edustanut 3-4 tämän hetken välieräjoukkueesta. Se on aika mielenkiintoinen juttu, mutta jos sä mietit Kalpaa, totta kai se on sun kasvattajaseuroja. Ja sitten itse mainitsitkin tuon siirron tuossa 90-luvun lopulla Jyppiin. Millaista aikaa se oli, koska silloinhan teillä meni oikeastaan ykkösketju kokonaan sitten tähän Järvi-Suomen toiselle puolelle? No totta kai se olihan se silloin Kuopiossa, että hiukan katkerana täällä totta kai Kalpaväki oli siitä. Mutta se oli vähän semmoinen pakkosiirto, itse oli lähteä siinä, kun Kalpalla ei ollut sillä lailla hyvin pullat uunissa kuin heillä on tänä päivänä. Että siinä oli sitä konkurssiuhkaa ja kaikkea ja nuori mies niin piti päästä uralla eteenpäin, että siinä silloin ollut oikein vaihtoehtoja ajatella sitä seuraa, kun omakin leipä oli alettava sillä sitten tienaamaan. Mutta loppupelissä, kun rupeaa jälkeenpäin miettimään, niin se oli multa ihan hyvä siirto sinne Jyppiin. Siinä oli jonkin verran muitakin liigaseuroja vaihtoehtoja, mutta siellä mä sain kyllä sitten sitä vastuuta, mitä nuori kaveri silloin nimenomaan pelillistä vastuuta tarvisin. Sain siellä kaksi tosi hyvää ehjää kautta ja sitten olin paljon valmiimpi liikkumaan sitten isompiin seuroihin siitä. Niin, sä voitit kuitenkin Jypin pistepörssin seuraavana kautena. Marko Ojana oli siinä toisena, Veli-Pekka Nutikka vähän kauempana, mutta kuitenkin niin kun, siihen oli se järkisyy, niin kuin itsekin sanoit. Jos sä katsot tuota uraa nyt taaksepäin, niin kuinka tyytyväinen sä oot niihin valintoihin ja siihen, mitä tuli tehty? No totta kai, kyllä mä ihan tyytyväinen. Sain suht pitkän uran kuitenkin pelattua hyvällä tasolla. Totta kai se Pohjois-Amerikan kuvio jäi katsomatta siinä. Siinä oli jonkin verran sitäkin keskustelua, mutta kokonaisuutena pitää olla ihan tyytyväinen. Et siinä liigassa ehkä siihen 2003 vuoteen mennessä olin periaatteessa saanut sen, minkä sille, että oli siinä maha silleen täynnä, että olin valmis liikkumaan kyllä ja sitten ulkomaille ja toki sitten ne hyvät vuodet Tapparassa, niin mahdollisesti pääsyn sitten hyvin seuroihin myös Ruotsissa. Ja kuitenkin sitten vielä pystyy ulkomailla pelaamaan suht monta vuotta ihan hyvällä tasolla, että ei siinä, ja ehjin nahoin vielä pääsin sitten ehjänä lopettamaan, niin siihen nähden ihan tyytyväinen on. Kyllä Jussi, tässä kun katsoo, niin kyllähän sä hienon ura oot tehnyt ja 20 maalia, no oliko se SHL silloin jo, niin se ei ole ihan, se on esimerkiksi Ruotsissa, kun tekee 20 nyyttiä kauteen, niin se on aika paljon, mutta niin, sä olit iso jätkä kooltaan,
Ja tavallaan niin kuin raamit, niin mikä sun mielestä oli, nyt kun sä peräänpäin voit miettiä, niin mikä siinä oli, että esimerkiksi sä et ikinä, suuthan aika korkealla varattiin, 95 oli sun numero, että mikä se oli, mikä klikki uupu siitä, että sä et ikinä sitten Pohjois-Amerikkaan jalkautunut, eli mistä se jäi? Mä oon itse miettinyt omalla kohdalla, että mä olin vähän liian kiltti, ja mä sen verran sua tunnen, että oliko kenties siellä asennepuolella myös sun. No totta kai sitä on. Ja sitten siinä se oli vähän erilaista aikaa silloin, kun nykyään maailma on monella tapaa pienempi, siirrot on helpompia ja muuta. Se oli vähän erilaista aikaa vielä siinä 90-luvun loppupuolella ja sitä Amerikkaa vähän kunnioitettiin täällä vähän liikaakin mun mielestä. Ja totta kai aina sitä semmoista röyhkeyttä ja muuta. Tuollaista, jos iso maailma on lähtee, niin pitäisi olla lisää, se on ihan totta. Kuinka tyytyväinen sä oot sitten noihin vuosiin ulkomailla, koska mä itse, meillä on niinku aika paljon samaa, että jossain vaiheessa sitten mäkin lähdin kiertämään tonne noin, ja mulle oli semmoinen, että mä halusin nähdä myös muuta, että tietyllä tapaa en sano, että liiga oli nähty, mutta silleen olin utelias, ja sä oot ollut Linköping, Basel, Malmö, Luleå, Salzburg, Homutov, Dornbirn, eli on nähnyt kaiken näköistä, niin Kuinka niin kuin iso juttu se sulle on näin peräänpäin, että tuli nähtyä noitakin kolkkia? No totta kai siitä tulee sitten semmoista näkemystä ja muutenkin elämään paljon, että ei ole vaan pelkästään siinä kotikonnuilla pyörinyt. Jonkin verran ystäviäkin on tullut matkan varrelta ja sitten totta kai kun on nähnyt eri kulttuureita, niin sitten oppinut sitten toimimaan erilaisten ihmisten kanssa ihan eri tavalla. Ja hyviä kiekkovuosia ne oli ja totta kai siinä lopussa rupesi tulemaan vähän jo liikaakin niitä seuroja, että kun ei oikein meinaa löytyä enää semmoista sopivaa paikkaa. Mutta oli sekin varmaan kiva pelata tuolla Itävallassa se niin kuin siinä kakkostasollakin, että tuli melkein 100 pistettä yhdellä kaudella, niin se on varmaan mukavaa sekin. No meillä oli jo 2 lasta silloin ja pienet lapset mukaan, niin se oli ihan huippureissu sinänsä. Meillä oli ruotsalainen valmentaja siinä vielä ja tämä Dimitri Napokovin pelikaverina, joka pelasi Saipassakin yhden vuoden. Ja periaatteessa siinä saatiin vähän pelata sitten, kunhan peleissä vedettiin täysille ja voitettiin pelejä. Ja eihän sillä muuten ollut sille johto meidän kimpussa, mutta ja vapaa-aika oli hirveästi ja hieno maa muutenkin. Perheellisen miehen reissuhan se oli, pelillinen taso nyt ei ollut kovin ihmeellinen, mutta elämän kokemuksena niin tosi hieno. Mutta oliko silloin myös Itävallan kakkosessa, oliko siellä 2 ulkomaalaista? Vai saiko olla 3? Meillä taisi olla 3, joo. Niin, siis joo. Se on kuitenkin, kun se rajoitetaan, niin siinä on, vaikka pelataan alemmilla tasoilla, siinä on kova paine, että pisteitä pitää tulla, koska jos sä ulkomaalaisen tuut sinne vetää 0-0, niin joulua et näe. No totta. Ja siltä kantilta, niin kyllä toi Dornbirn, sehän on hieno, se on siellä Sveitsin rajan tuntumassa keskellä vuoria, makea mesta. Kyllä se näin on. Ihan hyvä halli ja nythän ne pelaa sitä pääsarjaa. Ne oli periaatteessa silloin jo lähes valmiita nousemaan siihen, mutta nythän ne on siellä pärjännyt ihan kohtuudella sen pääsarjassakin. Jussi Tarvainen, erittäin lämpimät kiitokset tästä. Voisi rupatella enemmänkin, mutta valitettavasti peli jatkuu Niiralassa, joten tässä vaiheessa isot kiitokset sinne ja kaikkea hyvää. Joo, kiitos paljon teille ja morjes. Ei muuta, samoin hyvää. Moi, moi moi. Näin siis Jussi Tarvainen ja todellakin erittäin komea ura tuli tehtyä. 6 vuotta sitten vielä Legissä pari peliä vyöllä ja siitä sitten hokkareita pikkuhiljaa naulaan. Ja kuten todettua, on palannut perheineen Kuopioon, vanhaan kotikaupunkiinsa ja nykyiseen kotikaupunkiinsa. Sieltäkin hyviä muistoja.